No niin, nyt on viimeinen visko ainakin toistaiseksi. Ei enempää kaupasta löytynyt kivimieslaageri. Tämä on varmaan erilainen kuin se toinen laageri sitten. No tämmönen ikävä humala nenässä. Mutta ei ehkä niin voimakas kuitenkaan. Eiköhän tää tästä. Väri on tuonne houkutteleva. Maku ihan ok, mutta ehkä se humala. Tässä on 5% ja 11 ibua. Tää nämä kivimiehen alueelta, joo. Ja amerikkalaistyylinen. Nyt ei humalaa, ei kun tuossa. Mount Hood, Columbus, Magnum ja Simcoe. No joo, joku niistä on häiritsevä. Joo, ei oman maku, en varmaan osta uudestaan, ei pahaa, siis ihan hyvin tehty ollut, mutta humalat ei vaan itselleni passaa. 2/5.